Joo, eiköhän ruveta aloittelemaan tätä valtuuston kokousta, mutta ennen kokouksen alkua tässä on pari juttua. Pieksämäen yrittäjien puheenjohtaja Jussi Hentunen, tuletko tänne, niin tässä on tarkoitus meidän tehdä tämmöinen elinvoimalupaus yrittäjien kanssa, kaupunki ja yrittäjät. Ja Jussi on lupautunut vähän kertomaan tässä, että mitä tämä sitten niin kuin oikeasti tarkoittaa meille tämä lupaus. Niin olepa hyvä. Kiitoksia ja terve kaikille. Joo, on hienoa, että päästään toista kertaa allekirjoittamaan tällainen elinvoimalupaus Pieksämäen kaupungin ja Pieksämäen yrittäjien ry:n välillä. Ja tällä jutulla tämä on tällainen viisikohtainen paperi, mikä kohta allekirjoitetaan ja siitä yleiset painopistealueet ovat toimiva vuoropuhelu, sujuvat kaavoitus- ja lupaprosessit, yrittäjämyönteiset hankinnat, yritysvaikutusten arviointi, yrittäjyyteen kannustaminen ja kuntabarometrin hyödyntäminen. Ja tämä on kunta ja yrittäjät sitoutuu yhdessä nyt allekirjoittamaan ja näitä tuloksia tarkastellaan sitten kaupungin johdon ja yrittäjien välillä. Ja elinvoimalupauksen on hyväksytty kunnan ja yrittäjän yhdistyksen puolesta 2.5.22 Erkki Huupponen, valtuuston puheenjohtaja, Jussi Entunen, yrittäjien puheenjohtaja. Eiköhän ruveta kirjoittamaan. Joo, kyllähän yrittäjien kanssa yhteistyötä tässä on varmaan tehty, mutta ainahan siinä parantamisen varaa on ja toivotaan, että tällaisella sopimuksella nyt jonninnäköinen potku saadaan taas tähän meidän yhteiseen kanssakäymiseen. Ja minulle tulee kahvi, jos jo Hanneli sanoi, että minulla on pistokkaat sitten tulossa, että minun pitää varmaan ruveta opiskelemaan jotain muutakin kuin tätä paperia sitten, että minä innolla odotan niitä pistokkaat. Mutta pannaan nimet paperiin. Joo, vielä. Kaikki saitte siinä sellaisen yritysvaikutuksen arvioinnin käsikirjan ja hankinnoista kertomaan käsikirjan, niin niistä sitten Erkille on pietty pistokkaat, niin Erkki pitää teille. Kiitos. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Tähän ei kyllä puheenvuoroja hirveästi ole tarkoitus jakaa, mutta... Eikä unohtu Jäppilän yrittäjät. Jäppilän yrittäjät kuuluu osana Pieksämäen yrittäjät. Ei kuulu vielä. No ne on jatkossa kuuluu kuulemma. No niin, sitten oli meillä se toinen juttu ja Heikki, tulisitko sinä tänne minulle kaveriksi? Ja sitten pyytäisin Arin, Hännisen Arin myös tänne tulemaan. Ootko Ari huomannut, että joka vuosi tullut yksi vuosi lissi? Joo, mutta sulla oli tässä joku aika sitten merkkipäivä ja me tietysti halutaan muistaa sinua jollakin tavalla. Ja tässä kun katselin, että sä oot nyt toista kautta valtuutettuna, jos olen ymmärtänyt oikein. Ja oot ollut kuntalaskennassa ja vanhusneuvostossa ja perusturvalautakunnan puheenjohtaja olit. Ja siitähän piti tulla semmoinen lyhyt pesti, jos minä nyt vähän niin kuin muistelen tätä, kun tätä hyvinvointiuudistusta on tehty hartaasti ja nyt sitä viimekin taitetaan päästä maaliin, niin joudutpa olemaan ihan koko kauden sitten siinä puheenjohtajana. Ai niin, tuli tosiaan 2 kuukautta vielä ekstraa, joo. Ja valtuuston jäsen on ollut siitä saakka, kun läksit mukaan tähän touhuun, mikä on tosi hieno homma. Ja sitten
Nyt sitten pestihän jatkuu vielä tuolla sillä Etelä-Savon hyvinvointialueella. Anteeksi, Essoten valtuuston puheenjohtajana olet vielä tällä hetkellä tämän vuotta. Toivottavasti vain tämän vuotta, ainakin jos nyt näin voisi sanoa, että se hyvinvointialue nyt on jo niin kuin hyvin pitkälti niin kuin tulossa sitten 1.1.23. Mutta ei sen kummempia jorinoita, oikein paljon onnea sulle. Ilmeisesti oli ihan pyöreitä, mitkä nyt tuli täyteen, ja kaupunki haluaa ensinnäkin antaa sulle tämmöisen standardin. Ja toivottavasti sinultakin löytyy sieltä kotoa jostain semmoinen paikka, että tämä näyttäisi oikein komealta siellä ja muistuttaisi siitä, että olemme muistaneet sinua. Ei kun oikein paljon on. No niin, nyt sitten voidaan mennä ihan näihin kokousasioihin. Kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Tervetuloa vielä kerran kaikki valtuutetut, virkahenkilöt, yleisö ja oli piston edustajakin ilmeisesti paikalla. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Todetaan, että kokous on ollut kutsu säädetyssä ajassa esille ja kokous todettaneen lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todetaan, todettu. Tai hetkinen, mehän piti tässä varmaan tuo suorittaa tuo nimenhuuto. Katsopas niin, että se menisi unohtua koko homma. Ei mitään, otetaan takaisin tämä pykälä ja suoritettaisiin sen nimenhuuto nyt sitten. No niin, Hintikka Kari. Paikalla. Huupponen Erkki. Minäkin olen. Hänninen Ari. Paikalla. Kauhanen Matti. Kiiveri Ville, paikalla. Kimonen Jehki, paikalla. Kontro Aki, paikalla. Koukonen Päivi, paikalla. Kovanen Anna-Maria, paikalla. Kovanen Päivi, paikalla. Kuronen Tuula, paikalla. Lappi Petri, paikalla. Laukkanen Teemu, paikalla. Leikastikkanen Tiia, paikalla. Liukkonen Timo Juhani, Majamäki Mika, paikalla. Moilanen Soili, paikalla. Mykkänen Risto, paikalla. Myyryläinen Veli-Pekka, paikalla. Nyrhinen Anne-Mari, kyllä. Okkeström Risto, olen. Ojala Sakari, paikalla. Riipinen Sinikka, olen. Romo Kati on poissa ja hänen tilallaan pitäisi olla Ylönen Eino. Ruokoselkä Liisa, Ruotsalainen Rita, Sepponen Arto, paikalla. Skyttä Heikki, paikalla. Sopanen Heikki, paikalla. Tenhunen Tuula, paikalla. Valtari Pekka, täällä. Vauhkonen Susanna, paikalla. Viljakainen Kaija, paikalla. Väisänen Anne-Mari, Väisänen Lassi. Ja. Piston edustaja Havukuura. Ja virkamiehistä Ulla Nykänen. Savolainen Jukka. Pakarinen Mirella. Tiihonen Paula. Nykänen Jari, paikalla. Keituri Jukka, paikalla. Majoinen Päivi, paikalla.
Vesterinen Markus. No niin, todetaan, että paikalla on varsinaisia jäseniä, 34, yksi varajäsen ja piston edustaja ja sitten 8 virkahenkilöä. Nyt minä voin sanoa, että kokous on laillinen päätös. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Ja tarkastusvuorossa Tiia Leikas-Tikkanen ja Timo-Juhani Liukkonen, sopiiko? Onko pöytäkirja tarkastettavana sitten minä päivänä? Se käy varmaan sähköisesti tämä tarkastaminen. Joo, torstaina. Torstaina on pöytäkirja tarkastettavissa. Edellä mainitut henkilöt valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Valittu. Pykälä 21, sateenkaaren koulu, kuntayhtymän jakautumissopiminen, uuden kuntayhtymän perustaminen. Sopiiko teille, että toimitte ääntenlaskijoina, jos tarvis vaatii? Lisätään siihen se kohta, että samalla toimivat myös ääntenlaskijoina. Kiitos Soili. Niin, pykälä 21, sateenkaaren koulu, kuntayhtymän jakautumissopimus ja uuden kuntayhtymän perustaminen. Ja päätösehdotus keskusteluun. Mykkäsen Risto, olepa hyvä. Täällä on ainakin. Sateenkaaren koulun jatkamiseksi ja siihen on pyydetty jäsenkunnilta vastauksia, jonka pohjalta Vaalijan lähtee suunnittelutyöhön. Itse näen Vaalijalan toiminnan kokonaisuutena kouluinen erittäin tärkeänä tukena erityistä tukea tarvitseville lapsille ja heidän perheilleen ja myös koko Pieksämäelle. Ja haluaisin nähdä Sateenkaaren koulun jatkavan toimintaansa yhdyskuntien täydellä tuella. Toivottavasti mahdollisimman moni kunta lähtee mukaan. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro Matti Kaavan, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Keskustan valtuustoryhmä esittää kuntayhtymän hallituksen varsinaiseksi jäseneksi Aki Pomelia. Kiitoksia. Tosiaan siellä on sitten hallituksen jäsenen ja hänen varajäsensä valinta. Nyt saatiin keskustelta varsinaisen jäsenen ehdotus. Koetan kovasti kahtoa tuota meidän porukkaa, mutta onko ne vähän niin kuin unessa vielä, vai mikä tässä, mutta Tuula Kuronen. Kiitos puheenjohtaja. En ihan unessa, mutta melkein. Esitän Aleksi Laurila. Kiitoksia. Esitetty varajäseneksi Aleksi Laurilaa. Onko muita puheenvuoroja? Ellei. Hyväksytty esitetyssä muodossa ja nimetty varsinaiseksi hallituksen jäseneksi Aki Pommeli ja hänen varalleen Aleksi Laurila. Pykälä loppuun käsitelty. Pykälä 22, lasten ja nuorten Pieksämäki hyvinvointisuunnitelma. Päätös, tämä on tiedoksi saatettava asia. Päätösehdotus keskusteluun. Tiia Leikas-Tikkanen. Kiitos puheenjohtaja. Aluksi haluan kiittää yksityiskohtaisesta ja laajasta toimenpideohjelman toteumasta. Kuitenkin useat lasten ja nuorten palvelut on toteumassa kuitattu olleen tauolla koronapandemian takia. Samaan aikaan on uutisista luettu nuorten ja lasten kärsimään pahoin koronan aiheuttamien sulkutilojen, palveluiden peruuntumisen ja sosiaalisen eristäytymisen takia. Kuinka tätä koronan aiheuttamaa hyvinvointivelkaa aiotaan lasten ja nuorten osalta kiriä umpeen? Olisin toivonut, että toimenpideohjelman toteumassa olisi esitelty näitä konkreettisia
korvaavia toimia peruntuneiden palveluiden tilalle nyt koronapandemian laannuttu. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoroja? Risto Åkerström, ole hyvä. No, kiitos puheenjohtaja. Minusta tämä esitys tästä, tai tämä suunnitelma tai hyvinvointisuunnitelma lasten ja nuorten hyväksi on erittäin monipuolinen ja hyvä, ja siellä on paljon erittäin hyviä asioita. Ja toki siinä on vielä miettimistä. Mä kiinnitin huomiota siihen, että kun meillä on koulut rakennettu hyvään kuntoon ja meillä on pääsääntöisesti hyvät seinät, mutta sitten rahaa tahtoo mennä niin paljon seinien ylläpitämiseen, että sitten opetushenkilökuntaa ja muuta henkilökuntaa ei välttämättä ole ihan niin paljon kuin olisi tarvis. Ja sama ongelma ehkä koskee myös päiväkoteja, että näkisin niin, että meillä on näissä lasten ja nuorten palveluissa nämä koulujen ja päiväkotien ryhmäkoot turhan isoja ja koitetaan säästää. Meillähän on koulupuolen kustannukset asukasta kohti laskettuna aika pienet verrattuna muihin kuntiin, ja minusta siinä ollaan tietysti säästetty, mutta minusta vähän säästetään väärässä paikassa ehkä, että näkisin, että kun näitä suunnitelmia jatkossa tehdään ja esimerkiksi ensi vuoden talousarviota suunnitellaan, niin ei suinkaan pyritä vähentämään henkilökunnan määrää kouluissa ja päiväkodeissa, vaan mieluummin niitä lisätään. Ja esimerkiksi päiväkotien osalta, niin jossakin maaselällä Naarajärven alueella on selvästi pulaa päivähoitopaikoista ja siellä olisi laajentamisen tarvetta, että tämmöisiä asioita minusta pitäisi ottaa huomioon, kun näitä ohjelmia toteutetaan käytännössä. Kiitos. Kiitoksia. Sitten se oli seuraava puheenvuoro. Kaija Viljakainen, ole hyvä. Lastensuojelutausta ennustaa muita ikäryhmän lapsia korkeampaa todennäköisyyttä syrjäytyä, tehdä rikoksia tai joutua itse rikoksen uhriksi ja niin edelleen. Tämä päättyy tämä kappale sitten, että Pieksämäellä on prosentuaalisesti huostaanottajien määrä noussut eniten verrattuna tilastoissa oleviin muihin kuntiin. Onko täällä joku, joka voisi vastata tähän, miten meillä on niin korkea tämä, kun jossakin kunnissa on pystytty nolla tilanteeseen? Voisiko joku tähän vastata? Onko Paulalla tähän jotakin, vai kuka on semmoinen henkilö, joka osaisi antaa lyhyen ja ytimekkään vastauksen tähän? Puheenjohtaja, nyt täytyy sanoa, että en osaa antaa tähän tyhjentävää vastausta, että lastensuojelun sijaishuolto on kuitenkin semmoinen, joka vaihtelee lähes vuosittain. Että ehkä tämmöinen niin kuin Pieksämäen erityisen korkea taso ei ole mikään pysyvä ilmiö, että en osaa tähän niin kuin tältä istumalta tämän tyhjentävämpää vastausta antaa. Joo, kiitoksia. Onko vielä muita puheenvuoropyyntöjä? Ellei, lasten ja nuorten Pieksämäkin hyvinvointisuunnitelma saatettu valtuuston tietoinen pykälä siltä on loppuun käsitelty. Pykälä 23. Pieksämään kaupungin turvallisuussuunnitelman hyväksyminen vuodelle 2022 ja 2025. Ja päätösehdotus tästä keskusteluun. Keskustelu alkaa. Risto Åkerström. Kiitoksia puheenjohtaja. Minusta tämäkin suunnitelma on erittäin hyvin laadittu ja monipuolinen ja lähes täydellinen, mutta semmoisen asian haluaisin kysyä, kun siinä suunnitelmassa ei nyt kovin selkeästi oteta kantaa näihin väestösuojakysymyksiin, jotka sattuneista syistä ovat ihan akuutteja asioita. Ja
väestösuojien pitäisi olla mahdollisimman hyvässä kunnossa ja niitä pitäisi olla kaupungin väestön kannalta riittävästi, niin kysyisin nyt vaikka tekniseltä johtajalta, että onko nyt näiden väestösuojien kunnon ja riittävyyden puolesta nyt tehty kartoituksia ja selvityksiä ja onko jotain suunnitelmia mahdollisesti tilanteen korjaamistarpeeksi. Kiitos. No niin, Jari, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja, kyllä nämä on kartoitettu nyt nämä kaikki meidän kiinteistössä olevat suojat. Niitä on muistelisit 19 kappaletta ja siellä puutteita kieltämättä kaikissa on niin kuin varmasti monen muunkin omistamissa suojissa ja ehkä ne puutteet keskittyy tämmöisiin joditabletteihin ja tämmöisiin puhdasvesiasioihin, mutta kieltämättä myös on semmoisia, että puuttuu työkaluja ja sitten myös, että laitteistot ei toimi niin kuin niiden kuuluisi toimia. Että puutelista on aika pitkä, se on itse asiassa saan vasta sen lopullisen tässä tällä viikolla, mutta että kyllä siihen jonkun monen europotti menee rahaa nyt ja ehkä konkreettisimpana tässä nyt tällä viikolla toi Laaksotien väestönsuojakoe ponnistetaan ja katsotaan, mikä se tilanne siellä on. Ja se on sitten oikeastaan ainut semmoinen, joka on niin kuin sen tyyppinen suoja, jota ei ole korvamerkitty minkään rakennuksen käyttö. Että kaikki muut näistä meidän suojistahan on merkitty sitten niin, että esimerkiksi tässä rakennuksessa oleville on tässä Polenin suoja ja sairaalassa yhtä lailla sairaalan suoja ja Urskissa on Urskin käyttäjille plus sitten sen Spesian vanhan lukion tilan käyttäjille ja näin, että ja näitä on monen tasoisia suojia ja kyllä tässä parhaamme tehdään tuolla porukalla, mitä meillä on ja siinä on pikkasta nikottelua tämän tiimolta ollut, mutta edetään satalasissa niin, että me kun mennään väestösuojaan, niin voidaan turvallisin mieli olla sitten siellä, jos sattuu kriisitilanne. Kiitoksia. Ehkä näille, jos... Joo, kiitoksia. Oliko muita puheenvuoropyyntöjä? Ellei, niin Pieksämäen kaupungin valtuusto on hyvännyt Pieksämäen kaupungin turvallisuussuunnitelman hyväksi vuosille 2022 ja 2025. Pykälä siltä olisi loppuun käsitelty ja hyväksytty. Pykälä 24. Virtaslammen taajaman asemakaavan muutos ja päätösehdotus keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esitetyssä muodossa hyväksytään. Pykälä 25. Pieksämäen asematunnelin laajennuksen peruskorjauksen urakkatarjoukset lisämäärärahaesitys investointiin. Ja tämä keskustelu alkaa. Matti Kauhanen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, eräs arvostettu timpuri totesi, että kyllä siihen isännän silmä tottuu, jos rappuset vähän repsottaa ja nurkkapielet lohkeilee. Siitähän tässä on pitkälti kyse. Itse ei huomata, mutta vieraalle ohikulkijalle heti pistää silmään. Jos tämä hanke kaatuu, niin paljon puhutulla esteettömyydellä pyyhitään pöytää. Minä näen, että halvemmaksi tämä ei tulevaisuudessa tule. Tuen osuus on nyt merkittävä. Kiitos. No niin, oliko muita puheenvuoropyyntöjä? Sitten siellä on Tuula Kuronen. Kiitos puheenjohtaja. Nyt on tarjolla aseman kokonaisuuden parantamiseen investointi- ja kehittämisavustuksia 2,3 miljoonaa euroa kaupungin oman panostuksen lisäksi. Väyläviraston hankkeen kanssa on tulossa noin 7 miljoonaa euroa kaupungin hyväksi. 7 miljoonaa euroa. Tämä koko raha on otettava nyt ja samalla Väyläviraston hankkeen toteutuminen varmistettava, koska tuet on menetetty, jollei nyt toimita.
Näyttäydymme vitsinä ulkopuolisille rahoittajille, jos vuosien ponnistelujen jälkeen hylkäämme hankkeen. Harmillisesti kustannukset ovat nousseet siitä, mihin oli varauduttu, mutta tilanne ei parane odottamalla. 10 vuoden päästä epävarmuus ylipäänsä voi näyttäytyä suuremmalta kuin tällä hetkellä. Ja nyt talous sen kestää tämän, mikä nyt olisi edessä, niin kuin Mirellankin esityksestä kuulimme. Aseman seutu ei ole esteetön, eikä aseman alikulku ole esteetön. Itse en uskaltaudu koekaniiniksi luiskaan, vaikka pyörätuolia osaan käyttää. Hissi saattaa joskus toimia, mutta se on liian paljon toiminut WC:nä. Siinäpä käyntikorttia kerrakseen Pieksämäen asemalta. Väylän osuus laituriremonttiin tuo turvallisuutta junaan nousemiseen ja siitä poistumiseen matkatavaroiden kanssa. Olen joutunut pelkäämään junasta laiturille putoamista usean kerran, vaikka tietysti tämmöisellä henkilökohtaisella kokemuksella ei ole tässä mitään isompaa merkitystä. Risteysasemalla myös junanvaihtajat arvostavat sujuvuutta. Myönteisen hankepäätöksen aika on nyt. Ja oletan, että suurin osa SDP:n ryhmästä kannattaa asian hyväksymistä. Kiitos. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoro, Sinikka Riipinen. Puheenjohtaja, tämä on hyviä puheenvuoroja ja itsekin olisin sen asian takana, että sitä asemaa täytyy joka tapauksessa nyt kunnostaa tavalla tai toisella. Mutta sitten siinä tulee se, että kun siihen laitetaan nyt hirvittävät rahat kiinni, niin miten kauan se yleensä kestää kunnossa, kun ei ole minkäänlaista valvontaa. Siellä nytkin mä tiedän, että siellä on iltaisin semmoisia tilanteita, että ihmiset ei uskalla kulkea siitä käytävän kautta, koska siellä on näitä huumejuttuja ja tällaisia. Asemarakennuksessa, vaikka se ei nyt kuulu tällä kertaa tähän projektiin, niin asemarakennuksessa sisällä skeittaillaan noilla penkeillä ja tehdään kaikkea ilkeyttä, käytetään vessana ja muuta. Niin nyt kun sinne satsataan suuret rahat, niin miten kauan se pysyy? Että kaikki niin kuin on semmoinen särkemisen ja sotkemisen ongelma meillä Pieksämäellä, niin nyt pitäisi olla joku semmoinen elinpoliisi ei kerkeä joka paikka ja niitä on niin vähän valitettavasti, niin pitäisi olla sellainen, että olisi tämmöinen yleistalonmies, joka kulkisi paikasta toiseen, ihan niin kuin melkeinpä sanoisin 3 vuorossa. Ja pitäisi niin kuin järjestystä sekä asemalla että sitten muissa kaupungin kiinteistöissä. Ei muuta, kiitos. Kiitoksia. Risto Åkerström, seuraavaksi ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Minusta tässä hankkeessa on tiettyjä ongelmakohtia, jotka on syytä varmaan tässä päätöksenteossa ottaa huomioon. Ensinnäkin siinä Väyläviraston kanta on sellainen, että tätä asematunnelirakentamista ja sitten tätä asemalaiturien ja hissien rakentamista ei voida toteuttaa samanaikaisesti, koska tämä matkustajien liikkuminen näillä laitureilla ja laiturilta toiselle, niin se tulisi erittäin hankalasti järjestettäväksi, jos nämä hankkeet toteutettaisiin samanaikaisesti. Eli tässä nyt pitäisi miettiä, että kumpi on aikataulullisesti ja yleisön kannalta tärkeämpi toteuttaa, koska niitä ei samanaikaisesti voi tehdä. Väylävirastolla on se näkemys, että he voivat ensi vuoden ja seuraavan vuoden aikana näitä asemalaitureita ruveta korottamaan. Ja tässä on nyt kysymys siitä, että pystytäänkö tämä kaupungin suunnittelema tunnelihanke toteuttamaan ennen kuin tämä Väylävirasto lähtee toteuttamaan sitä omansa, jos se aloittaa vuonna 2023. Eli tässä on semmoinen mun mielestäni ongelma, joka ratkee vain sillä, että me saataisiin Väylävirasto toteuttama hanke nopeutetulla aikataululla ja sen jälkeen
kaupunki toteuttaisi tämän oman hankkeensa, tämän tunnelihankkeen, jonka kyllä pidän tarpeellisena ja enkä sitä missään tapauksessa vastusta, mutta minusta tämä aikataulukysymys on nyt sen tyyppinen. Tietysti se maksaa maltaita joka tapauksessa, tehdään se nyt tai myöhemmin, ja näitä tukirahoituksia joko sit tulevaisuudessa saadaan tai ei saada, mutta mä kyllä pitäisin järkevänä sellaista ratkaisua, että lykätään tätä omaa hanketta ja annetaan Väyläviraston tehdä tämä laiturien korotushanke ja hissikorjaus ensin, ja sitten sen jälkeen vasta kaupunki sitten toteuttaisi tämän tunnelihankkeen. Ehdotan tällaista. Kiitoksia, Risto. Kyllähän siinä paljon sellaisia töitä, mitkä on väkisikin tehtävä samaan aikataulun mukaisesti, että ei se nyt ihan noin yksiselitteistä minun käsittääkseni ole, mutta en minä rakentamisesta vielä hirveästi ymmärräkään, mutta seuraavaksi siellä oli puheenvuoro Hintikan Karilla, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Kyseessähän on Pieksämäen käyntikortti ja julkisivu ja sen lisäksi kaupunkilaisten kulkureitti eri kaupunginosien välillä. Ikävänä puolena tässä on tämä maailmanpoliittinen tilanne, eli mikä on aiheuttanut näiden osiltaan ainakin näiden rakennuskustannusten merkittävää nousua. Mutta nyt täytyy ottaa huomioon se, että jos tätä hanketta ei nyt toteuteta, niin nämä EU-tukirahat palautuu. Eli ne on silloin menetetty. Kiristyvä investointipolitiikka kotimaassa aiheuttaa sen, että todennäköisesti tälle hankkeelle ei saada rahoitusta valtion taholta lähitulevaisuudessa. No, lopputulema on se, että meillä on vain huonoja vaihtoehtoja, joista on nyt sitten valittava se vähiten huono. Perussuomalaiset kuitenkin kannattaa tätä asematunnelin laajennusta ja peruskorjausta. Kiitos. Kiitos, Kari. Sitten siellä oli Mika Majamäki, olepa hyvä. Ja kiitos, puheenjohtaja. Hyviä puheenvuoroja, jokikinen, ja jokainen puheenvuoro ja mielipide myös hyvin perusteltu. Omana pohdintana niin mietin, että tämä asemaseudun kehittäminen ja tuo tunnelihanke on vähintäänkin hyvä idea. Ja en vastusta sitä. Mutta nyt täytyy miettiä, että meillä on rajalliset resurssit. Kaikki toiveet ei toteudu. Tämä kyseinen projekti on kustannuksiltaan lähtenyt semmoiseen nousuun. Siellä on esimerkiksi kaupungin osuus tuplaantunut. Ja sitten lisätöiden osuutta ne voimme vain arvailla. Hankesuunnitelma siitä sen verran, että se on hieno. Siellä on haettu avustusta vähähiiliselle liikenteelle, latausverkostoineen ynnä muineen. Mutta nyt käsiteltävä lisämääräraha kattaa ainoastaan tuon tunnelin. Eli täytyy muistaa, että nyt hyväksymällä tämän, niin me sitten sitoudumme jatkossa myös niihin kustannuksiin, mitä tuo tullessaan. Koska hankesuunnitelmahan varmaan vaatii sen, että ne avustukset saatuamme toteutamme ne suunnitelmat. Tämä iltainen päätösehdotus osuu kuitenkin mun mielestä sellaiseen hankalaan ajanjaksoon, jolloin rakennuskustannukset ovat nousseet vähintäänkin yhtä paljon kuin tuo meidän avustussummamme on. Ja tähän kun lisätään vielä tämä kuntien muuttuva epävarma taloustilanne, niin mä itse kannatan tuota Riston tekemää ehdotusta, että tämä suunnitelma jätetään vielä toistaiseksi toteutumatta ja annetaan Väyläviraston tehdä ensin omansa. Joo, Ulla haluaa tähän kommentin. Tuo Riston ehdotus taisi olla, että kaupunki jättää hankkeen nyt toteuttamatta ja odottaa sitä, että Väylävirasto ensin toteuttaa oman osuutensa. Näinkö se meni?
Tämä on yhteishanke ja olen ymmärtänyt, että sekä kaupungin että väyläviraston suunnittelijat ja rakennustekniset asiantuntijat ovat yhteen sovittaneet molempien osapuolten hankkeiden yksityiskohdat ja aikataulut. Ja kuten tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa on tullut esille, niin jos kaupunki ei nyt tänä vuonna lähde toteuttamaan sitä omaa hankettaan ja toteuta sitä 23 vuoden loppuun mennessä, niin saamme sanoa hyvästit noille EU-rahoituksille, ELY-rahoituksille. Kaikki käynnistyy sitten alusta, mikäli hanke nyt jätetään kaupungin osalta toteuttamatta. Järjestys on nimenomaan se, että kaupunki käynnistää oman hankkeensa välittömästi, kun päätökset on lainvoimaiset ja urakoitsijat aloittaa työnsä ja urakkasopimusten laadinnan, jotka jo tuli tuolla kaupunginhallituksessa hyväksytyksi. Ja Väylävirasto sovittaa oman hankkeensa ja oman aikataulunsa sitten kaupungin aikataulun, ja koska heillä ei ole tämmöisiä ulkopuolisen rahoituksen aikatauluja, niin hyvinkin se heidän rakentamisensa ajoittuu sinne 24 vuoden puolelle. Kiitoksia. Ilmeisesti mä kuitenkin ihan Sinikka Riipinen vielä, ole hyvä. Panoa sillä kaupungin puolesta, sillä neuvottelukunnalla on, joka käy sitä neuvottelua tämän Väyläviraston kanssa, ei muuta. Jari varmaan voi vastata tähän. Herra puheenjohtaja, siellä on minä sitten me Tarkiaisen Mirva, sitten meillä on konsultti Fimpekiltä, sitten meillä on kaikki suunnittelijat mukaan, että kyllä se niin kuin kollataan läpi ristiin, että se ei niin kuin, siinä ei niin kuin epäselviä meidän, toki aina tulee pieniä rajapintoja voi tulla, mutta että kyllä ne on käyty tarkkaan läpi, että se meillä ei pitäisi olla semmoista hämärää, niin sanottu hämärää aluetta, mikä kuuluu kenellekin, että teknisesti on toteutettavissa kyllä, että sikäli ihan mielenkiintoinen keissi. Joo. Sitten oli Ville Kiiveri. Joo, kiitos puheenjohtaja. Itse hanke on kannatettava. Se on asemaseutu, niin se nyt ei ole 2030-lukua, mutta haluan valtuustolle tuoda semmoisen asian esille, että tämä on leimannut tätä hanketta kiire. Tämän suunnitteluaika on ollut lyhyt, tai siis oikeastaan koko aikaikkuna siitä, kun avustukset viime vuoden lopulla luvattiin, niin siinä ajassa on pyöräytetty tarjouspyynnöt pääsuunnittelijasta, arkkitehistä. Heille on annettu lyhyt aikaikkuna tuon vaativan taitorakentamiskohteen, mikä tehdään pohjaveen alle, niin sen suunnitteluun. Näkyykö se suunnitelmien laadussa, niin no, urakoitsijan laskenta-aika on ollut mahdottoman lyhyt hankkeen laajuuden huomioiden. Ja urakka-aika on ollut, tai siis on urakka-aika todella lyhyt. Maailman tämän hetken tilanne, mikä on rakennusmateriaalin saatavuus, rakennusteräkset tulee nyt maista, mistä joko tuotanto on tuhottu tai niiden kanssa ei käydä kauppaa, niin siellä on älyttömästi riskitekijöitä, mitkä näkyy urakkahinnassa sitten. Onko se miljoona vai kaksi, mitä sinne on riskeille ylimääräistä laskettu? Äsken kuultiin esityksiä tuosta, niin siellä oli siihen hankkeeseen liittyen esteetöntä julkisen tai linja-autoliikenteen parkkia, pyöräparkkia, sähköautoparkkia, mitkä niin kuin ainakin vaikutti, että ne on sen hankerahoituksen edellytyksenä, niin niitä ei ainakaan tässä tunnelihankkeessa niin on nyt sitten merkattu urakoitsijalle tehtäväksi. Täytyykö ne tehdä? Pyydetäänkö tästäkin meille sitten 200 000–500 000 lisää määrärahaa? Ja mikä on se lopullinen kustannus, niin se on ihan jotain muuta kuin mitä täällä on nyt esitelty. Kaupungin yleinen taloustilanne
taloussuunnitelmaa 2024 ei ole edes esitelty, ei ole tehty, perustuu niin paljon arvailuihin. Mitä hyvinvointialue tuo, mitä siellä tuo, nyt nämä palkankorotuskierrokset, kaikki on ihan arpapeli. Ja 2023 taloussuunnitelmassa oli kustannusten nousu 5%, mutta jokainen meistä tietää, että inflaatio on jo tällä hetkellä enemmän, plus siihen sitten tulevat palkankorotuskierrokset, niin hanke on kannatettava, mutta en tässä taloustilanteessa niin en uskalla siihen kaupungin rahoja sijoittaa. Loppulasku on arvaamaton. Kiitos. Kiitoksia. Nyt ei tarvitse, joo, on vielä Mika Majamäki ja sitten on. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ville perusteli tuossa kyllä aika hyvin niitä riskejä, mitä siinä on. Mä itse tietyllä tavalla näen tässä jopa sen vaaran, että kustannuksissa meillä voi olla vähän tämmöinen uusi veturitallit-keissi tässä. Niin paljon siinä on tuommoista epävarmuutta, ei vähiten tämän maailmantilanteen takia, mutta muutenkin. Ja nuo edelliset syyt, mitä käytin äskeisessä puheenvuorossa, niin ne edelleen pitää. Sitten mietin sitä, että mulla on ollut ainakin se periaate aina, että silloin kun me yhteisillä rahoilla toimitaan, kaupunkilaisten rahoilla, niin en tiedä sitten, kun me tullaan tuohon parin vuoden päähän ja nähdään, miten tämä kuntatalous pyörii ja lähdetään säästämään sitten niistä velvollisuuksista, mikä laki meille aiheuttaa, niin sit on vähän vaikea niin kuin sanoa, että sinne niitä uppoo edelleen ja vielä sen nostan tuohon niin mainintana, että ei tosiaankaan ole monta kuukautta siitä, kun tässä salissa tehtiin talousarviota ja taloussuunnitelmaa tuleville vuosille ja meille vannotettiin kovaa investointikuria. Se oli niin kuin se, mikä jäi siitä tilaisuudesta parhaiten mieleen. Ja sillä muun muassa taidettiin torpata vähän sitä teollisuusinvestointiakin tuolla tuon APC:n takana. Ja nyt sitten ihan kirkkaan silmiin ollaan tuomassa tämmöisiä vähintään 10 miljoonan investointeja, mitä tänä iltana ollaan tässä päättämässä. Minä ainakin harkitsen tosi kovasti ja en ole valmis yhteisiä rahoja näin epämääräisesti ja näin paljon riskejä ja epävarmuustekijöitä yhteen tunneliin. Siis se on ihan totta, että se on hieno juttu. Tunneli on, matkustajat menee siitä ohi, mutta en muista kovin montaa rautatietunnelia, missä on käynyt, jossa ei vähän ureakin haiskahtaisi. Ja en mä oikein tiedä, että onko se nyt sen, että jos siellä on uusi tunneli, niin siihen ei kukaan kehtää sitten. Usein nämä, jotka sinne käy vedet heittämässä, niin heidän harkintakykynsä ei ehkä ole ihan sitä luokkaa, että nyt on hieno uusi tunneli, enpä tee tähän. Kiitos. Seuraavana Risto Mykkänen. Onhan tämä varsin kallis hanke ja lisää euroja taas pyydetään, mikä harmittaa itseäni. Toki kaupunki ei itse kaikkea maksa. Hyötyjä on arvioitu yläkanttiin. Tapahtuu taas sitä ja tätä hyvää, vaikka kioskia tai ravintola ei nytkään asemalla ole. Realismi on taas jotain muuta. Pyöräillessä Kontiopuiston keskustasta tai toisinpäin pärjään hyvin näinkin. Sillan yli tai ali pääsee kätevästi. Toki esteettömyys on tärkeä näkökulma, joka pitää huomioida. Aluetta on hyvä siistiä ja uudistaa. Rautatieasema on yksi kohde kaupungissa siinä, miltä me näytetään, kun ihmiset täällä käy. Mutta miten siistinä kaikki pysyy, riippuu meistä kaikista. Arvostammeko yhteistä hyvää vai sotketaanko ja rikotaanko kaikki? Kustaanko hissiin vai ei? Rautatieasemalle ja Pieksämäelle tärkeintä on, miten usein junat tulee ja lähtee täältä. Ja myös linja-autot. Siitä syntyy elämää ja kysyntää myös palveluille. Ja tämä on itsellekin hyvin vaikea päätös
miten tuossa äänestä, mutta hetken päästä se nähdään. Kiitoksia. Ja sitten oli Ville Kiiverillä vielä puheenvuoro. Joo, kiitos puheenjohtaja. Semmoisen vielä muistutuksena tuo esille, että laiturien korottaminen, niiden tekeminen esteettömäksi, niin se on Väyläviraston homma. Se ei ole Pieksämäen kaupungin hommaa nyt eikä 10 vuoden päästä. Väylävirastolla on omat aikataulut, omat suunnitelmat ja todella niukat rahavarat, minkä puitteissa touhutaan tälle laiturien korottamiselle. Varmaan jokainen sen tietää täällä, että sillehän ei ole korvamerkattua rahaa. Se on perusväylänpidon rahoista, mistä leikattiin nyt tuossa maaliskuuta. Meidän hallitus pyyhkäsi 127 miljoonaa pois, ei kylläkään tiepuolelta, mutta rautateiltä ja vesiteiltä. Et mikä sen rahoitus on tulevaisuudessa, onko ensi vuosi helpompi vai ei, mutta eihän siinä väylällä ole mitään niin kuin sitovaa rahaa eikä sitovaa nimeä vielä paperissa. Ja vaikka kaupunki ei omaa tunneliansa korjaisi, niin edelleen siellä Väylävirastolla esteettömään liikkumisen omat tavoitteet ja rautatieoperaattorit, mitkä henkilöliikennettä kuskaa, niin pommittaa omillaan. Totta kai täällä puhutaan, että ne on kytkyssä toisiinsa, ja onhan ne, kun ruvetaan yhdessä rakentamaan, niin totta kai ne sovitetaan aikataulut ja rakennesuunnitelmat siinä kohti yksiin, mutta ei missään nimessä se ei mene niin, että jos kaupunki ei tunnelia rakenna, etteikö Väylävirasto pystyisi, voisi tai korottaisi niitä laitureita. Et se on ihan eri hanke. Se, mikä tunnelin viihtyvyyteen tulee, miltä siellä haisee tai näyttää, niin nehän on kunnossapitotöitä, kunnossapitotoimia. Portaat on vähän purkautunut, oli valokuvia, nehän on kunnossapitotoimia. Ei ne edellytä, ne ei ole investointeja, jos kuluvaa infraa pidetään kunnossa. Jos parannetaan hissiä siivousta, pestään ne hissit, niin se on kunnossapittoa. Sitä ei investointimäärärahoilla tarvitse onneksi tehdä. Väyläviraston näkemyksen mukaan meidän tunnelihan on tällä hetkellä esteetön. Siellä on hissit joka päässä. Asemarakennuksesta on nyt sitten kuullut, että sinne ei pääse pyörätuolilla yksittäin menemään, kun ovet on jäykät ja hankalat ja hissi on sieltä sisältä, mutta sehän on taas sitten sähköoven laittaminen. Ei 9 miljoonan tai 7 miljoonan investointi. Että siitä saadaan siis esteetön siltäkin osin. Ei, kiitos muuta. Kiitoksia. Nyt ei näyttäisi pyydettyjä puheenvuoroja olevan, ja täällä on, oli Sinikala vielä, anteeksi. Puheenjohtaja, minä kysyn, että kenelle ne nyt loppujen lopuksi kuuluu ne hissit? Kuuluuko ne kaupungille vai sille Väylävirastolle? Ja jos ne kuuluu Väylävirastolle, niin pitäisi sieltä pötyttää sillä lailla, että ne pidetään kunnossa ja sitten puhtaana. Jari varmaan pystyy tähän vastaamaan. Joo, herra puheenjohtaja. Hissit kuuluu Väylävirastolle kuin myös ne portaat, mitkä nousee tunnelista tuonne laitureille. Että siinä on selkeä rajaus ja myös sitten niiden portaiden edustan laatotuksia osa kuuluu Väylävirastolle. Että se on vähän semmoinen synergia siinä kohti, että ne nyt on tähän laskettu tähän urakkaan osa niistä Väylävirastolle tulevista töistä, mutta Väylävirasto maksaa sitten ne kaupungille. Et siinä on sen tyyppinen rajaus. Mutta vastaus kysymykseen on, että ne on Väyläviraston vastuulla olevia hissejä. Kiitoksia. No niin, nyt tässä keskustelun aikana on tullut Risto Åkerströmiltä ehdotus, että tämä homma jätetään puihin tältä osin kaupungin osalta, ja sitä on Mika Majamäki ja käsittääkseni Ville Kiiverikin kannattanut, niin tästähän on yksi konsti, millä päästään eteenpäin, eli äänestämällä. Ja teen sellaisen äänestysehdotuksen, että jotka ovat pohjaesityksen kannalla, eli jatketaan tätä projektia eteenpäin, niin äänestää jaa, ja jotka on sitä mieltä, että Risto-ehdotus on parempi, niin äänestävät ei. Ja suoritetaan äänestys. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Ei. Kimonen Jehki. Jaa. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Jaa. Kovanen Anna-Maria. Jaa. Kovanen Päivi. Jaa. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri.
Laukkanen Teemu. Ei. Leikastikkanen Tiia. Ei. Liukkonen Timo Juhani. Ei. Majamäki Mika. Ei. Moilanen Soili. Jaa. Mykkänen Risto. Jaa. Myyryläinen Veli-Pekka. Jaa. Nyrhinen Anne-Mari. Jaa. Åkerström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Jaa. Ylönen Eino. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Ei. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Ei. Vauhkonen Susanna. Jaa. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Anne-Mari. Ei. Väisänen Lassi. Ei. Huupponen Erkki. Jaa. Äänestyksessä annettiin jaa-ääniä 24 ja ei-ääniä 11. Näin ollen olemme hyväksyneet ehdotuksen, jonka nyt vielä luen tässä kaiken varalta, että kaikki ymmärtää, mitä on tullut tehtyä. Valtuusto on myöntänyt investointihankkeelle 2 050 000 € lisämäärärahaa vuoden 2022 talousarvioon. Toteaa, että vuoden 2023 asemaseudun investointihankkeen kustannukset ovat arviolta 3,7 miljoonaa €, mikä tullaan huomioimaan vuoden 2023 talousarvion investointiosan laadinnan yhteydessä. Lisäksi kaupunginhallitus päättää valita tarjouspyynnön päätöksen perusteiden mukaiset toimittajaksi soveltuvuusvaatimukset täyttävät ja parhaiten pistettä saaneet tarjoajat. Hankintapäätös on ehdollinen ja päätöksen täytäntöönpano edellyttää, että kaupunginvaltuusto myöntää hankinnalle lisämäärärahan. Kaupunginhallitus pidättää oikeuden keskeyttää hankinta, jos kaupunginvaltuusto ei myönnä esitettyä lisämäärärahaa. Tämä loppuosahan ei nyt toteudu sitten, kun valtuusto on hyväksynyt tämän äänestyksen jälkeen esitetyssä muodossa. Pykälä 25 loppuun käsitelty ja pykälä hyväksytty. Pykälä 26. Toimistotalon hanke Keskuskadulle ja tähän pyydän puheenjohtajaksi Heikki Skyttää ja itse ilmoitan olevani esteellinen käsittelemään tätä pykälää ja Alpo Salo on puolestani tässä mukana tämän pykälän käsittelyssä. Ja jos oikein muistan, niin tuota omalta paikalta pitää lähteä pois, mutta salista ei tarvitse poistua. Yleisönä voi olla. No niin, onko muita? Soili Moilanen. Arvoisa puheenjohtaja, ilmoitan esteellisyyteni tässä pykälässä. Ja tulee vain. Joo. Ja sitten Ari Hänninen. Joo, onko vielä? No, Kaija Viljakainen. Selvä. Onko vielä ketään, joka kokee olevansa esteellinen tai aikomansa poistua? Joo, eli pykälä 26 esittelyssä ja... Joo, jos on puheenvuoropyyntöjä, niin heiluttele sitä vähän enemmän, että huomaan sieltä. Ja otetaanko tässä nyt alkuun kertaus sitten, että tiedätte, mistä olette päättämässä. Eli ehdotus on siis se, että kaupunginhallitus esittää valtuustolle,
että valtuusto myöntää edellä kuvattua toimistotalon hanketta varten kaupunginhallituksen vastuualueelle kaupunkikehitykseen toimistotalon hankkeelle 1,2 miljoonan euron määrärahan vuoden 2022 talousarvion investointiosaan, ja että loppuosa hankkeeseen tarvittavasta investointimäärärahasta esitetään vuoden 2023 talousarvion investointiosaan arviolta 1,6 miljoonaa euroa. Ja tämä on siis tämä päätösesitys, ja avaan keskustelun. Joo, ekaksi oli varmaan Anna-Maria Kovanen, sitten oli Risto, joo. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kokoomuksen valtuustoryhmä on käynyt laajaa keskustelua toimistotalon investointiin liittyen, ja olemme pohtineet kaupungin roolia toimitilojen järjestäjänä ja kaupungin investointien pitämistä hallittuina. Toteamme, että nykyaikaisia uusiakin tiloja tarvitaan, mutta emme ole vielä saaneet tarpeeksi tietoa, onko tämän hankkeen todellinen hyöty suhteutettuna investointeihin kannatettava. Pieksämäellä on myös runsaasti tiloja tyhjillään, joten niistä saisi remonttien kautta muokattua yrityksille sopiviksi. Oma lukunsa on teollisuushallit, joista on mitä ilmeisempi suurempi pula kuin toimistotiloista. Talousseminaarissa kaupunginjohtaja peräänkuulutti järkeviä investointeja ja poissuljettiin teollisuushallin investoiminen teknisen toimen määrärahoja supistamalla. Erittäin toivottavaa toki olisi, että kaupunkikuvaa saatettaisiin muuttaa elävämmäksi ja rakennuskantaa uudistettua ja nykyistä pidettyä asianmukaisessa kunnossa. Puistoalueita meiltä kyllä löytyy aivan riittävästi. Totesimme ryhmässämme, että aikataulutus on nopea, ja tämänhetkinen maailmantilanne saattaa aiheuttaa kustannusten kasvua edelleen alkuperäisen kustannusarvion nähden. Ja mahdollinen lama voi toki tuoda rakennuskustannuksia alaspäin. Aiesopimus osuuspankin kanssa saattaa joistakin kuulostaa lyhyelle sopimukselle, mutta se taitaa olla ihan normaalia tai jopa pitkä sopimus nykypäivänä. Toteamme edelleen, että iltakoulu tai seminaari päätöksenteon suhteen olisi tarpeen. Lisäksi yritystilojen tarpeesta on mielestämme tehtävä kokonaisvaltainen tarkastelu ja mahdollisesti jopa kehitysstrategian laadinta. Ja tämä niin kuin sitten meidän päätöksenteon tueksi. Valtuustoryhmämme esittää asiaa palautettavaksi uudelleenvalmisteluun kuitenkin niin, että uudelleenvalmistelu ei veny kohtuuttoman pitkäksi. Kiitos. Sitten oli Risto Åkerström seuraavana. Kiitos puheenjohtaja. Tässä tulee semmoinen vanha asia mieleen, että ennen vanhan osuuspankin takahuoneessa sovittiin myöskin kunnan asioista. Ja nyt näyttää siltä, että nyt valtuuston pitää sopia pankin asioista. Eli ajat muuttuvat, huomaan. Mutta tämä rakennushanke sinänsä ei ole tietenkään mikään pankin hanke, vaan kaupungin oma hanke ja tämmöistä rakentamista, joka ei välttämättä ole kauhean hyvin perusteltu työpaikkojen lisäämisen tai kaupungin kehityksen näkökulmasta, niin en oikein jaksa pitää tätä tässä vaiheessa järkevänä hankkeena ja ehdotankin, että valtuusto hylkää tämän hankeehdotuksen. Sen sijaan, jos meille tuotaisiin vaikka elinkeinojohtajan toimesta esitys siitä, että tarvitaan tuottavaan toimintaan uusia tuotannollisia tai teollisuustiloja, niin siihen sellaiseen hankkeeseen kyllä lähtisin mielelläni kannattamaan. Kiitos. Joo, kiitos. Sitten oli Tuula Kuronen. Arvoisa puheenjohtaja, purkukuntoisia taloja ja tyhjiä tontteja meillä riittää. Pieksämäelle on nyt esitetty kaupungin määräysvallassa olevan liikekiinteistön rakentamista aivan keskeiselle paikalle kaupungin omistamalle tontille. Kaupungille on tarjolla avainvuokralainen näihin tiloihin, minkä lisäksi osa tilasta on vuokrattavissa muille tahoille. Kyse ei ole siitä, onko kaupungissa ennestään tyhjiä tiloja, koska kaupunki ei voi määrätä, mikä kenellekin yritykselle on sopiva tila.
Yritykset päättävät itse sijoittumisestaan ja tiloistaan. Kyse ei ole siitä, tarvitseeko joku itse mahdollisen vuokralaisen palveluita vai ei, sillä joku kaupunkilaisista varmasti tarvitsee. Kyse ei ole siitäkään, saammeko investoinnilla uusia työpaikkoja, sillä valitettavasti kyse on siitä, paljonko työpaikkoja lähivuosina menetämme, ellei mitään elinvoimainvestointeja tehdä. Tämä on surkea tilanne. Kyse on siitä, minkä viestin kerromme meillä oleville ja sijoituspäätöksiä pohtiville yrityksille. Kyse on siitä, uskommeko tulevaisuuteen Pieksämäellä, sillä kuka uskoo, jollemme edes itse. Hyvin hoidettu taloutemme antaa liikkumavaraa tähänkin investointiin muutosten ajasta huolimatta. Onko tämä viimeinen kerta, kun joku yritys kysyy kaupungilta yhteistyötä ja tämän valtuuston alkajaisiksi allekirjoitettiin yhteistyösopimuskin? Elinvoima on sitä, että meille syntyy positiivisen kehityksen pieniäkin virtoja, yhteistyötä yritysten ja eri toimijoiden kesken, ja pidetään mielessä yhteinen iso tavoite, presidentti Mauno Koivistoa lainaten, säilyä hengissä. Vain väestön, yritysten ja työpaikkojen säilyminen turvaa asialliset palvelut kaupunkilaisille vastaisuudessakin. Meidän porukka ei ole tehnyt ryhmäpäätöstä, mutta oletan, että suuri osa kuitenkin ryhmästä kannattaa tätä hanketta. Kiitos. Kiitos. Muistutan tähän väliin, että tuolla on tehty esitys asian palauttamista uudelleen valmistelulle ja puheenvuorot käytetään siihen liittyen, että jatketaanko käsittelyä tässä vai palautetaanko uudelleen valmisteluun sitten asia. Seuraavana on Mika Majamäki. Kiitos puheenjohtaja. Pikkasen taustotan kuitenkin ennen kuin muuten en saa sanoa mitään, jos heti kerron, että mitä mieltä on tuosta asiasta. Tässä joku jo mainitsikin, että kiire. Kiire on jälleen luonamme niin kuin niin monta kertaa. Jos et nyt, niin huomenna se juna meni jo. Tuohon, mitä äskeisessä puheenvuorossa Tuula puhui ja kehui hyvin hoidettua talouttamme. Kaikki kunnia näistä asioista vastaaville, mutta jos me ollaan nyt ihan realistisia, niin mehän ollaan tehty näistä talouden tasapainottamisohjelmista huolimatta jatkuvasti omalla toiminnallamme miinusmerkkisiä tilinpäätöksiä. Meidät on pitänyt pinnalla korona-avustukset. Ja niin kuin huomataan, niin täällä ei ole enää hirveästi näitä maskeja eikä muuta. Korona alkaa ilmeisesti jollakin tavalla väistyä, tai ainakin ne pahimmat skenaariot ja mihinkä sitä rahaa lykätään nyt sitten kunnille. Eli emme voi tuudittautua siihen, että meidän talous on nyt niin hyvässä jamassa, että se kestää kaiken tämän, mitä tänä iltana täällä tuhlaillaan. Mutta vielä nyt tähän pankkimaailmaan, niin sen suuntaviivat on kyllä sen verran suuria, että vaikka me miten halutaan paikkakuntamme parasta, ihan varmasti meistä jokainen, niin se on nähty, mikä on pankkien suuret suuntaviivat. Kivijalkatoimipisteistä luovutaan. Juva on esimerkiksi hyvä esimerkki lähimenneisyydestä siitä, kuinka kunta remontoi sieltä pankille hyvät tilat, ja eipä se pankki tainnut vuotta kahta kauempaa niissä tiloissa viihtyä. Sitten voisi ajatella, että jotain kertoo sekin, että pankki ei suostu, näin olen ymmärtänyt, että 5 vuotta pitempään vuokrasopimukseen tai sitoutumaan siihen, jolloin kustannuksia saadaan tuosta pankin vuokralaisuudesta noin 300 000 siihen mennessä, ja se on vielä aika häviävän pieni osa niistä rakennuskustannuksista. Mutta tässä perusteluja siihen, että en halua, että asia jäisi pöydälle uudelleen valmisteluun, vaan haluan, että
asia ratkaistaan tänään ja ehdotan, että hylkäämme tämän toimistotalohankkeen. Kiitos. Seuraavana sitten Risto Mykkänen. Kun tämän vuoden budjettia tehtiin, kuuli viisaita sanoja ja tekoja. Hillitään velkaantumista. Mutta kauan ei ole mennyt, kun kaikki on unohdettu. Pieksämäki on kuin holtiton rahankäyttäjä. Jos euroja sattuu jäämään säästöön, niin kaikki on pakko käyttää. Mitään ei osata säästää, olipa ostos miten kehno tahansa. Tällainen kaveri tarvitsisi edunvalvojan, ja kaupungillakin on edunvalvoja, kaupunginvaltuusto, jonka pitäisi käyttää hyvää harkintaa taloudenhoidossa, että velat pysyy hallinnassa. Kaupungin teemana tuetaan yrittäjyyttä, veturitallit ja tori, yrityksiä ei löydy, kaupunki on ottanut tiloja itselleen, veturitori pyörii lähes tyhjänä, euroja tulee kaupungin kassaan heikosti. Itärata, kun junat ei kulje enää itäraja yli. Uuden liikuntahallin yrittäjä jätti konkurssihakemuksen. Uusia työpaikkoja on syntynyt huonosti. Toimistotalohanke on yksi lisä näihin epäonnistumisiin, jos tähän mukaan lähdetään. Köyhä kaupunki rakentaa tilat hyvin pärjäävälle pankille. Tosi reilua. Osuuspankki voisi maksaa tämän projektin ja vuokrata tilat yrityksille, mutta ei tee näin, koska eihän se kannattaisi. Tyhjät liiketilat ja näyteikkunat Pieksämäen keskustassa olisi se yksi tärkeä kehittämiskohde, miten näitä vähennetään. Mutta tämä hanke ei sitä vähennä, vaan lisää. Taidekatutapahtuma on ainut kohde, joka hyötyy tyhjistä näyteikkunoista. Joka vuosi on lisää tilaa taiteelle. Nyt kun sote siirtyy maakunnille ja kuntien budjetit ovat osin epävarmoja, paljonko euroja on taas jatkossa käytössä, niin ylijäämä euroja olisi hyvä olla olemassa, eikä tuhlata niitä näin epävarmoisiin kohteisiin. Mutta odotellaan jatkossa niitä uusia säästölistoja, tällä menolla ne toteutuu. Markkinataloudessa kysyntä synnyttää tuotantoa ja tarjontaa. Meillä kysyntää yritetään synnyttää tyhjästä, kun sitä ei aidosti ole. Ja lopuksi vielä, ettei jää epäselväksi, arvostan kaikkia yrittäjiä, teette hienoa työtä. Uudet toimistotilat, joissa on kalliit vuokrat, eivät ole oikea vastaus, miten paikallisia yrittäjiä parhaiten tuetaan. Vasemmistoliiton valtuustoryhmä äänestää tänään ei, ja tehdään päätös jo tänään, ei lykätä sitä. Kiitos. Seuraavana sitten Ville Kiiveri. Voisin muistuttaa, että keskustelut pitäisi liittyä nyt siihen, että jatketaanko vai palataan. Joo, eli käytetään vähän lyhyemmin perusteluihin ja enemmän siihen mielipiteeseen tosiaan, että jatketaanko nyt vai ei. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minä niin tykkään tuosta Majamäen Mikasta, kun se ei ole laskukoneen kanssa ihan kuitenkaan vihreä mies, niin osaa käyttää. Mutta äsken valtuusto päätti laittaa 7,7 miljoonaa euroa tuonne asematunnelihommaan. Nyt on sitten kysymysmerkkinä vajaa 3 miljoonaa toimistotaloon. Edelleenkin meillä näyttää tulevaisuus kovin kysymysmerkiltä, niin kuin aikaisemmin sitä on jo puhuttu. Sen verran haluan sanoa tuosta toimistotalohankkeesta, että minusta se on vähän virheellisesti leimattu niin kuin OP-pankin hankkeeksi, ja se nyt taitaa olla kyllä yhteinen hanke tai kaupungin hanke, mutta siinä on turha suolata sen enempää OP:tä. Toinen, mistä jään kaupunginjohtajan kanssa kyllä ajatukset, että ei tämä Pieksämäki mikään investorien taivas ole, että monta kertaa tulee, ettei kukaan rakentaa, niin kaupunkihan se rakentaa, ja kannan kyllä huoleni myös tuosta katukuvasta, että siellä ei ole joka vuosikymmenelläkään tullut uusia rakennuksia. Mutta siitä huolimatta eurot. En ole sirkushuveja luvannut kenellekään, vaan tarkkaa taloudenpitoa, ja nyt on siitä huolissani. Mitenkä tulevaisuudessa urheilutalokuviot? Tietääkö kukkaa? Ei tiedä. Urskilla on väestösuoja, mihin Kalatomankin henkilökunnan pitäisi kipittää karkuun. Vettä polovia myöten, ovet puuttuu ja home on porras käytävässä. Niin kuin nämä pomppii kuin pingispallot, nämä investoinnit aina esille, ja nyt tarvitsikin sitten tehdä tuohon kiinteistöstrategiaan semmoinen laajennus, että siinä otetaan huomioon tulevat tarpeet.
semmoinen vielä valtuustolle, että nuo tänään käsillä olevat investoinnit, jos työnnettäisiin tuonne keskiraskaan tai raskaan vaikka konepajatoiminnan toimitiloihin ja laitettaisiin kauppalehteen puolen etusivun ilmoitus viikonlopuksi, että Pieksämäki betsaa 10 miljoonalla teollisuuden toimitiloja, niin mitäpä veikkaatte loppusaldona? Onko enemmän työpaikkoja tarjolla kuin osuuspankille ja asematunnelilla? Semmoisten hankkeiden takana voisi olla lyhyelläkin varoitusajalla, mutta tämä niin uudelleen valmistellut Majamäen kaveriksi. Kiitos. Kiitos. Seuraavana on Kari Hintikka. Ja vähän. Se oli, Risto oli Ansku oli valmistelemassa. Ei niin, oma mutta Ansku. Anna anteeksi. Uudelleen valmisteluun tai ei asiasta. Vähän lyhyemmillä perusteilla. Joo, Kari Hintikka oli seuraavana. Kiitos puheenjohtaja. Sen pitemmittä perusteluita niin totean, että emme kannata koko hanketta ja kun nyt päätetään, että jatketaanko vai ei, niin tai päätetäänkö vai jätetäänkö, anteeksi, päätetäänkö nyt vai pannaanko uudelleen valmisteluun, niin olemme sen kannalla, että ei päätetä nyt. Ja eli mennään, eikö anteeksi, niin päätetään nyt, että ei lähetä. Niin. Kiitos. Kiitos. Seuraavana oikeastaan Riistolla vielä puheenvuoro. Kiitos puheenjohtaja. Koska nyt täytyy ottaa kantaa siihen, että lähetetäänkö uudelleen valmisteluun vai ei, niin vastustan jyrkästi sitä uudelleen valmisteluun lähettämistä. Perustelen sitä sillä, että jos katsotaan, mitä kaupunkikuvaan on tehty viime vuosina, niin meillä on esimerkiksi kouluinvestointeihin tehty kymmenillä miljoonilla erilaisia uusia rakennuksia. Sitten on myöskin yrityspuolelle on Myllykadulle rakennettu ja vähän vanhempi hanke oli Pesulan rakentaminen ja minusta tämä Veturitalli ja Veturitori-hankekin oli yrityshanke. Ja sitten on erilaisia muita toimitiloja kyllä investoitu varsin paljon, että mä laskin, että kouluinvestointeihin on käytetty yli 30 miljoonaa ja sitten näihin yritystiloihinkin ainakin saman verran. Ja sitten on vielä lisäksi investoitu esimerkiksi vanhusten palvelutaloihin ja kaupunki on päätöksillään vaikuttanut siihen, että meillä on rakennettu liikuntahalli ja sitten on muitakin tämmöisiä esimerkiksi yksityisiä palvelukoteja on rakennettu sillä perusteella, että kaupunki on niissä sitten vuokralaisena. Eli kyllä me ollaan kaupunkikuvaa rakennettu todella, jos 10 vuotta lasketaan, niin 100 miljoonalla ehkä on rahaa käytetty, niin tämä nyt esillä oleva asia on varsin pieni siihen nähden, mutta minusta tässä ei ole perusteita sille, että me saataisiin nyt sitten jotakin positiivista aikaiseksi tällä hankkeella, että sen takia vastustan tätä hanketta ja vastustan myöskin sen uudelleen valmistelua. Joo, kiitos. Ja Arto Sepponen on sitten seuraavana ja sitten vielä Alpo Salo ja Teemu Laukkanen. Kysyn nyt tässä, Arto voit kohta jatkaa, mutta haluatteko te loput käyttää sitten puheenvuorot tästä uudelleenvalmistelusta vai onko niistä enemmän sitten, että jos ekaksi päätetään, että jatketaanko vai ei, niin. Joo, selvä. Arto, ole hyvä. No niin, arvoisa puheenjohtaja. Henkilökohtaisesti itse kannatan tuota kokoomuksen esitystä, eli tämä lähetetään takaisin uudelleen valmisteluun ja perustelen sen sillä tavalla, että jos me tämän nyt tässä vaiheessa hylätään, niin minkä signaali se antaa sitten elinkeinoelämälle ja sitten se, että kyllä minun mielestä ne toimistotyöpaikat ovat ihan yhtä arvokkaita kuin teollisuustyöpaikat. Molempia tarvitaan ja jos nyt sitten tekninen virasto yhdessä elinkeinotoimen toimesta tuo
vähänkin samalla tavalla valmistellut esityksen siitä teollisuushallista, siitä CAT-hankkeesta, niin on valmis kyllä sitäkin sitten kannattamaan, mikäli siinä nyt olisi esimerkiksi tällä samalla suhteella pohjaa vuokralainen, ankkurivuokralainen vähän suunnitelmia, mutta ekana pitäisi olla vähän konkreettisimpia toimenpiteitä, ei muuta. Kiitos. Sitten Alpo Salo. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Se on, tässä pykälässä on vähän semmoinen harmaa alue, että mikä on tuota niin, nyt pöydälle jättöä käsittelevä, koska tässä täytyy nyt saada esittää mielipiteensä, että vastustaako pöydälle jättöä vai kannattaako sitä. Että, ja tuota, nythän on niin, että ne, jotka kannattavat tässä pöydälle jättöä, niin nehän antavat mahdollisuuden asian tulla uudestaan esille. Jos aikoo asian kokonaan torpata, niin ei kannata silloin pöydälle jättöä, vaan äänestää vaikka tyhjää sitten tai vastustaa sitä. Mutta sen verran, että vastustan pöydälle jättöä, mutta vastustan myöskin koko hanketta. Ja perusteluina nimenomaan aloitan perustelut ekonomiasta. Jos tämä olisi niin hyvä hanke, kun täällä on annettu ymmärtää, niin pankkimaailmahan on täynnä ekonomisteja. Herra Jumala, niin kyllähän minä ykköspankin johtajana varmaan rakennuttaisin sen rakennuksen itse, jos minulla olisi iänpäivän varmoja ankkurivuokralaisia ja kaikkia talo täynnä. Veikkaan vaan, että itse olin tuossa Danske Bankin, tai meidän yhdistys oli Danske Bankin asiakkaana. Ja tuli semmoista asiaa, joka olisi hoidettava lähipalveluna. Tutustuin, että mistä se löytyy. Herran Jumala, yksi konttori koko Itä-Suomessa oli Danske Bankilla enää, ja se oli Kuopiossa. Ja nythän on aivan ilman muuta selvää, että tämä sama trendihän tulee olemaan kaikilla pankeilla. Ei ole mitään varmuutta siitä, että kuinka kauan osuuspankki Pieksämällä yleensä toimii mitään muuta kuin sähköisesti. Eikö se ole jo selvä merkki siitä, että hakeudutaan vuokratiloihin, niin silloin hakeudutaan vähän niin kuin lähtökuoppiin jo, ettei on aikaa päästä siitä omasta kiinteistöstä eroon. Olen aika yllättynyt, että tämä valtuusto uusi on käynyt aika hulvattomasti kylvämään sitä rahaa, mikä pitäisi olla sisäistettynä se, että minkälaisissa vaikeuksissa kaupunki oli kahden edellisen valtuustokauden aikana. Ja sitä rahaa tehtiin monilla konsteilla. Oli lomautuksia, jouduttiin itsellemme myymään vesilaitosta, että saadaan mahdollista voittoa ja kaiken näköisiä temppuja. Nyt nimenomaan ei olisi oikein varaa näin isoihin investointeihin, vaikka ne onkin pienempiä, mitä edellisellä kaudella, niin kuin Risto muistutti, 30 miljoonan kouluinvestoinneissa. Sitten vielä sen verran siitä, että olen ymmärtänyt, että kaupungin strateginen linjaus on ollut nimenomaan, mitä meille on toitotettu, että kaikista turhista kiinteistöistä on päästävä eroon, että ne kaikki on melkein myynnissä. Jos katsotte siellä niin sanottua kiinteistöluokitusta, niin siellä on valtaosa kiinteistöistä nyt pantu C-luokkaan, että kun on niin kalliita ylläpitää ja hoitaa ja huoltaa ja niin edelleen, että ne ovat kaupungille rasite ja riippakivi. Niin aika yllättävää, että
nyt tämmöiselle varakkaalle laitokselle kuin pankille, niin ruvetaan rakentamaan kiinteistöä. Ja sen verran nyt katselin niitä kaavakuvia, että sehän pankki ottaa sen tai katutason käsittääkseni kokonaan. Eikä siihen muille liikekiinteistöjä jää siihen katutasoon, jos mä niitä neliöitä oikeasti katsoin. Nehän on ne yläkerrat paljon vaikeammin vuokrattavia kuin se katutaso. Mutta jatketaan keskustelua sen jälkeen, kun jääkö tämä pöydälle vai ei. Joo, kiitos sitten Teemu Laukkanen ja sitten vielä Tuula Kuronen ja sitten Sinikka Riipinen vielä. Kiitos puheenjohtaja. Viikko sitten hallituksessa keskusteltiin tästä hankkeesta ja silloin tuotiin ilmi, osa olisi halunnut jättää tämän uuteen valmisteluun, mutta silloin tuli ilmi semmoinen asia, että tätä ei nyt, tai yhdessä tuumin tultiin siihen tulokseen, että tätä ei kannata nyt uuteen valmisteluun, vaan päätös kannattaa tehdä. Ja sen johdosta ollaan tässä tänä iltana minun mielestä päättämästä tässä asiasta, eli en kannata missään nimessä uutta valmistelua tästä asiasta. Lisäksi sen homman otan vielä vaan esiin tässä, että tässäkin hankkeessa, niin kuin nyt minun tällä lyhyellä uralla monissa muissakin on puhuttu aina, että on kysyntää ja on halua ja tarvetta, mutta mitä konkreettista faktaa siitä ei ole kuitenkaan esittää. Kannatan hankkeen hylkäämistä. Kiitos. Kiitos. Tuula Kuronen. Kiitos puheenjohtaja. Minä kannatan jatkovalmistelua ja toivottavasti se sitten tuottaa sellaista hedelmällistä tulosta, että päästään yhteistyöhön. Tässä Villen kanssa olen samaa mieltä, että ei kannattaisi tässä ryvettää ketään pankkia nimenomaan, kun kyse on kaupungin kokonaan omistamasta tai mahdollisesti omistamasta kiinteistöyhtiöstä. Ja sitten ymmärrän täysin sen, että nykyaikaiset yritykset pyrkivät tekemään ydinosaamisalueellaan sitä ydinbisnestä, johon ei välttämättä kuulu kiinteistön omistaminen ollenkaan. Kiitos. Kiitos. Sitten vielä Sinikka Riipinen. Minä ihmettelen tätä nyt alun perinkin, että mistä tämmöinen kuningasajatus ylipäätään niin kuin yllättäen ihan tulee. Että se tuli ihan niin kuin puskista koko juttu. Ja sitten se kummallista valmistelua, että eikö tällaisesta suuresta hankkeesta pitäisi ensin niin kuin neuvotella hallituksessa kokonaisuuteen, että lähdetäänkö yleensä tällaista edes suunnittelemaan ja mikä niin kuin se mielipide on ja sitten vasta edetä siinä. Ja sitten yksi asia, että meillähän on Kanttila tuolla Naarajärvellä. Ja siellä on tilaa vaikka kuin. Siihen voisi ajatella niin, että siirtäisi tämän kaupungin talon toiminnat sinne Kanttilaan ja teki sitten niitä niin sanottuja puuttuvia toimistotiloja, joita voisi vuokrata sitten muille niin tuohon latomoon. Että kyllä meillä tilaa on vaikka kuinka paljon, kun vaan ne käyttää hyödyksi eikä lähde tällaisia, että minä ehdottomasti vastustan sen rakennuksen tekemistä ja sitten ajattelen niin, että se kannattaa tänä iltana päättää. Ei kiitos muuta. Joo, kiitos. Ja nyt ei tähän uudelleen käsittelyyn palauttamiseen liittyviä puheenvuoroja ole, niin me varmaankin äänestetään tästä asiasta. Ja äänestetään sillä, että teen esityksen, että asia käsitellään tässä kokouksessa, äänestetään jaa. Ja jos kannatetaan Anna-Maria Kovasen esitystä, eli palautetaan uudelleen valmisteluun, niin äänestetään ei. Ja aloitetaan äänestys. Hintikka Kari. Saara Sirkka. Kauhanen Matti. Ei. Kiiveri Ville. Kimonen Jehki. Jaa. Kontro Aki. Ei. Koukonen Päivi. Jaa. Kovanen Anna-Maria. Ei. Kovanen Päivi. Jaa.
Kuronen Tuula. Ei. Lappi Petri. Ei. Laukkanen Teemu. Jaa. Leikas Tikkanen Tiia. Jaa. Liukkonen Timo Juhani. Jaa. Majamäki Mika. Jaa. Leena Suhonen. Jaa. Mykkänen Risto. Jaa. Myyryläinen Veli-Pekka. Nyrhinen Anne-Mari. Ei. Okkeström Risto. Jaa. Ojala Sakari. Ei. Riipinen Sinikka. Jaa. Ylönen Eino. Ei. Ruokoselkä Liisa. Ei. Ruotsalainen Rita. Ei. Sepponen Arto. Ei. Sopanen Heikki. Ei. Tenhunen Tuula. Ei. Valtari Pekka. Ei. Vauhkonen Susanna. Jaa. Viljakaisen Aki Pomel. Jaa. Väisänen Anne-Mari. Jaa. Väisänen Lassi. Ei. Skyttä Heikki. Ei. Anteeksi, Salo, joo. Alpo. Joo, ja tehdyssä äänestyksessä esitys ei, eli asia palautetaan uudelleen valmisteluun, on saanut 18 ääntä, ja jaa, eli jatketaan tässä kokouksessa, on saanut 17 ääntä. Eli valtuuston kokouksen päätöksessä tulee, että asia palautetaan uudelleen valmisteluun. Joo, kerrotko Anna-Maria, että mitä sullahan oli siinä evästystä siinä esityksessä, niin mitä siinä evästettiin? Sanoin siitä, että näiden yritystilojen tarpeesta on tehtävä kokonaisvaltainen tarkastelu ja luoda sitten mahdollisesti kehitysstrategia ja että mitkä on ne yrityskiinteistöihin luotavat sitten investoinnit jatkossa, laaja-alaisesti katsoa se. Kiitos. No, sitten oli jos tässä puheenvuoroja vielä on, niin Majamäen Mika halusi täydentää tähän. Joo, kiitos puheenjohtaja. Sitä evästyksestä vielä, niin minun mielestä, eikö meillä ole syksyllä tulossa kiinteistöohjelma tarkastelu, eli mun mielestä se on myös yksi hyvä, johon pitää peilata näitä tilatarpeita. Nyt vaan voi olla taas niin, että ainakin on ymmärtänyt jostakin puheista tänä iltana salissa, että pankki saattaa tehdä omat johtopäätöksensä ennen sitä, mutta sillehän me ei taas voida mitään. Mutta jos me halutaan kunnolla tehdä sitä taustatyötä ja uudelleen valmistella, niin kyllä mun mielestä meidän kiinteistöohjelma on siinä aika oleellisessa roolissa. Joo. Miten valtuutetut olette mieltä, että onko tuo evästys nyt tarpeeksi sitten riittävä tässä yhteydessä, eli arviointia ja mitä se nyt olikaan kokonaisvaltaisempaa tarkastelua ja ennen uutta käsittelyä? Joo, Ville ja sitten VP. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tosiaan niin siihen kiinteistöstrategiaan tai omaa toimitilastrategiaa ja sitten tulevaisuuden suuntaviivoista, kun nämä pomppii kuin pingispallot,
joku tarvitsee kohta toista tilaa ja näin. Ja Åkerström on ajanut latoomoa tuonne kanttilaan pitkän aikaa ja minä olen harannut vastaan vuosikausia, mutta se kanttila taitaa olla ja pysyä. Niin yhtenä vaihtoehtona tosiaan pohtia se hallinnon siirto yhden katon alle, että saadaanko me vapautettua niillä tiloja, kun kuitenkin latoomahan tehtiin alun alkaa rakentaa yrityskäyttöön, jos oikein muistan, niin siinäkin voisi olla sitä toimistotilaa, mutta se on sitten viranhaltijoiden homma. Kiitos. Joo, sitten. Joo, kiitos puheenjohtaja. Minä en näe kyllä mitään järkeä tuossa noissa strategiahommissa ja muissa, että kyllä näitä liiketiloja ja muita on veivattu tällä kylällä ihan tarpeeksi, että ja tuossa on Villen kanssa täysin samaa mieltä, että kanttila pitäisi miehittää ja sitä kautta, ja niin kuin oli puhetta, että tuo latomohan tehtiin liiketiloiksi, eikä sille, että sinne kaupunki majoittuu sinne, koska se on kuntalaisten kannalta kaikista parasta, että kaikki toiminnot löytyy saman katon alta ja siellä on niin paljon tyhjää tilaa, ja sitten siitä puhuttiin paljon siitä asiasta, että kun se on niin kallis tuo kanttila pitää. Kyllä kai se on, jos siellä ei joku muutama henkilö paikalla, kun se voitaisiin täyttää koko talo kaupungin näillä eri virka-asteilla ja muilla. Että tämä on niin kuin aivan selvä asia ja ei niin kuin tuo uudistaa valmisteluun, niin tässä olisi vain kylmän tyynesti pitänyt tehdä se, että kaupunki ei lähde rakentamaan osuuspankille minkäänlaisia tiloja. Ja se on ihan turhaa tuo uudestaan valmistelu. Kiitos, ei muuta. Joo. Kiitos. Tulkitsen nyt tässä kuitenkin, että enemmistö on varmasti sitä mieltä, että nuo perustelut, mitkä oli tuossa mukana evästykset, niin on riittäviä ja asia varmaan voidaan palauttaa uudelleen valmisteluun, ettei käydä tässä enää uudestaan samaa keskustelua läpi, niin äänestyksen tuloksella asia palautetaan uudelleen valmisteluun. No niin, sittenpä kun noin värikkään ja mukavan keskustelun jälkeen, niin muutama asia tuossa ensin aloitteita varmaan on, mutta äsken unohdin tuossa kokouksen alussa sanoa, että nyt on pikkasen ollut epäselvyyttä siitä, että mitenkä varahenkilö kutsutaan tänne paikalle. Ja tänä päivänäkin me on niitä Anun ja teidän kanssa jouduttu selvittelemään, että kukassa tulikaan kenenkä varaksi ja niin päin pois, niin olisi suotavaa, että tästä lähin, kun olette estyneitä tulemaan valtuuston tai hallituksen kokouksiin, niin ilmoitatte kirjaamoon, Pieksämään kaupungin kirjaamoon, ja sieltä kaupungin kautta hoidetaan sitten se varahenkilö paikalle. Silloin sielläkin tiedetään, että ketä on tulossa ja ketä ei, ja kuka tulee varalle. Ei lähdetä soittelemaan suoraan sille jollekin varahenkilölle, että se, mutta minä en ole estynyt kokoukseen, että voitko mennä sinne, niin tämä käytäntö ei ole hyvä. Tämmöisen toivoisin, että tästä eteenpäin tehtäisiin tällä tavalla. Mutta sitten mennään niihin aloitteisiin, ja niitä varmaan oli ainakin Jehkillä tuolla on, olipa hyvä, ja Kaijalla sitten. Kiitos puheenjohtaja. Mulla on tässä kaksi aloitetta, ja tämä ensimmäisen aloitteen on allekirjoittanut minä ja 14 muuta valtuutettua. Aloite koskee Kukkaromäentien liikenneturvallisuuden ja yleisilmeen parantamista. Olen useaan kertaan joutunut todistamaan läheltä piti tilanteita, kuinka autoilijat väistää Kukkaromäentiellä olevia tierikkoja ja on täten lähellä ajaa jalankulkijan yli. Tämä tie on erittäin huonossa kunnossa. Olen myös havainnut, että alueellamme asuu nykyään todella paljon lapsiperheitä. Usean perheen lapset täten odottelevat koulukyytiään Kukkaromäentien varressa kahdella eri linja-autopysäkillä. Näistä pysäkeistä niin kutsutulla alapysäkillä ei ole kunnon tielevennystä toiseen suuntaan, suojatietä eikä katoksellista odotuspaikkaa. Myöskin valaistus hämärän kautta pimeän aikaan on todella huono.
Yläpysäkillä on katoksellinen odotuspaikka, mutta sekin on jo ränsistynyt ja suojatiemerkinnät ovat kuluneet pois. On sanomattakin selvää, että kun olosuhteet ovat näin kehnot ja alueella on 40 nopeusrajoitus, on vain ajan kysymys, kunnes jotain sattuu. Sitähän me emme halua. Me allekirjoittaneet esitämme, että Pieksämäen kaupunki hoitaa korjaustoimenpiteet liikenneturvallisuuden ja yleisilmeen parantamiseksi alla olevien ehdotusten mukaisesti. Kukkaramäntien asfalttipäällysti uusitaan. Alapysäkille tulee katoksellinen odotuspaikka. Yläpysäkin katoksellinen odotuspaikka uusitaan. Valaistus tieosuudella korjataan etenkin linja-autopysäkkien kohdalla. Lisätään suojatieliikennemerkkeinen Kukkaramäntien ja Toukotien risteyksen kohdalle. Yläpysäkin suojatiemerkinnät korjataan. Koko tieosuuden nopeusrajoitus muutetaan 30. Ja Kukkaramäki kyltti uusitaan Partaharjuntien ja Kukkaramäntien risteyksen kohdalla. Kiitos. Luetko sen toisen yksin tein? Joo, voi lukea. Tässä vähän pahoittelen. Tämä on vähän pidemmän puoleinen. No eiköhän mä nyt vähän aikaa vielä jakseta tällä istua. Selvitystyö haulikkoammunnan mahdollistamiseksi. Tahilamme haulikkorata sulkeutui 26.21 ympäristöluvan vaatimien toimenpiteiden ajaksi. Tähän syynä on ollut muun muassa toiminnasta aiheutuva meluhaitta. Haulikkojaastossa on käytetty kokonaiset 8 vuotta asioita läpi lupa-asioiden hoitamiseen ja toiminnan jatkumisen turvaamiseen. Nyt tämäkin toiminta on tullut tiesä päähän. Yhdistyksillä ei ole enää mitään resursseja turvata haulikkoammunnan jatkumista Pieksämäellä kohtuuttomien lupa-asioiden sekä Tahilammen rataa koskevien muutostöiden johdosta. Tämä päätös tulee johtamaan siihen, että ihmiset alkavat ammuskelemaan omilla tonteillaan ja hiekkamontuilla, joka tulee aiheuttamaan laajempaa melu- ja ympäristöhaittaa koko Pieksämäen alueella. Ampumaradalla ihmiset harjoittelevat monista eri syistä. Yksi harrastaa kilpa-ammuntaa, toinen metsästystä ja kolmas haluaa kehittää ampumataitoa maanpuolustuksen näkökulmasta. Mainittakoot, että myös puolustusministerimme on sanonut, että uusia ampumaratoja tulisi rakentaa. Mikäli toiminta loppuisi kokonaan, koko seutumme kärsii sitä hyvinkin laajamittaisesti, eivät vain ihmiset, vaan myös eläimet. Kun metsästäjillä ei ole sihti kohdallaan, syntyy haavakoita. Pelkästään Pieksämäellä eri yhdistyksissä, muun muassa Pieksämäen seudun ampujat, Pieksämäen riistanhoitoyhdistys, Pieksämäen seudun reserviläiset ja Pieksämäen reserviupseerikerho on useampi 100 henkilöä, jotka harrastavat ammuntaa, sekä ne lukuisat muut, jotka eivät yhdistyksiin kuulu. Esimerkiksi Pieksämäen alueella on noin 1800 metsästystä harrastavaa henkilöä. On erittäin tärkeää ja fiksua tehdä perinpohjainen lupa-asioiden selvittäminen, suunnitelma ja laskelmat siitä, miten haulikkoammunnan jatkuminen Pieksämäellä voidaan toteuttaa lievimmän haitan periaatteella ja kaikkia tasavertaisesti kohtelevalla tavalla. Tärkeää on myös selvittää vaihtoehtoiset paikat uuden ampumaradan perustamiseksi. Paikallisilla yhdistyksillä ja seuroilla resurssit tähän ei riitä. On huomioitava, että ampumaharrastus ja metsästys useimmiten alkaa haulikkoammunnasta. Me allekirjoittaneet esitämme, että Pieksämäen kaupunki varaa vuoden 2023 budjetista 20 000 euroa selvitystyöiden kuluihin tekniselle toimelle ja että tekninen toimi ottaa edellä mainitut asiat hoitaakseen ja laatii niistä riittävän tarkat selvitykset ja suunnitelmat, jotka sisältävät muun muassa nykyisen radan muutostyöt, vaihtoehtoiset paikat uudelle ampumaradalle, melumallinnukset, jätemaa-asiat, kustannusarviot, SRA kautta Practical-radan lisääminen haulikkoradan yhteyteen sekä muut asiat, jotka ovat todellisia selvittää riittävän tarkan tilannekuvan saamiseksi. Ja tämän on allekirjoittanut minä ja 7 muuta valtuutettua. Kiitoksia. Toimitte tänne, niin otetaan asiat valmistumaan. Sitten tuli Kaija Viljakaisella aloite kanssa. Valtuustoaloite Maaselän päiväkodin laajentaminen Kantilan tiloihin. Esitän aloitteena Maaselän päiväkodin laajentamista siten, että Kantilan tiloihin sijoitetaan kooltaan ainakin 20 lapsen päiväkotiryhmä.
Maaselän päiväkodissa on keväällä paikat täynnä. Perheet joutuvat jonottamaan viikkoja saadakseen lapset Maaselän päiväkotiin. Naarajärvellä ja muilla Pieksämäen läntisten kylien alueella on paljon lapsiperheitä, joiden lapsille ei löytynyt tilaa Maaselän päiväkodissa, vaan lapset ovat joutuneet etäämmällä oleviin hoitopaikkoihin. Lapsen kuljettaminen etelä sijaitsevaan hoitopaikkaan on monelle perheille hankalaa ja aiheuttaa ylimääräisiä kustannuksia. Ja osalla lasten vanhemmista ei ole autoa käytössä. Lasten kannalta on hankalaa, että jos päivähoitopaikka ja esikoulu ovat muualla kuin tuleva peruskoulu, joutuvat lapset peruskouluun tullessaan eri ympäristöön kuin he päivähoidossa ja esikoulussa ovat olleet. Tämä tuo lapsille ennen kaikkea turvallisuutta aloittaa koulutaipalla tutussa ympäristössä. Maaselän päiväkodin laajennus on erittäin tärkeä Naarajärven ja Pieksämäen länsiosien lapsiperheiden palvelujen kannalta. Päiväkotipaikkojen lisääminen edistää lapsiperheiden sijoittumista alueelle, jossa on uusi koulu. Kanttilan alakerrassa on hyviä tiloja ja euromääräisesti pienillä muutoksilla sopivat hyvin päiväkotikäyttöön. Ruokailut ja ulkoilut voidaan toteuttaa nykyisissä Maaselän päiväkodin tiloissa ja piha-alueilla. Olisiko aika jo lopettaa keskittäminen kantakaupunkiin? Eli minun lisäkseni onko näitä 8 muuta allekirjoittajaa? Kiitoksia. Kiitoksia. Toimita Kaija tänne, sen otetaan valmistelun. Nyt ei tainnut enää aloitteita olla. Kiitoksia värikkäästä kokouksesta ja valtuuston kokous on päättynyt.